Okei. Hyvä. Nyt synnyttiin uuteen maailmaan. Ja tätähän nyt tosiaan voi siis ruveta pelaamaan ihan millä tavalla vaan. Ei todellakaan tarvitse tehdä niin kuin minä neuvon tai minä teen. Mutta tässä on pari juttua, mitä kannattaa ottaa huomioon ja mitä kannattaa tehdä, mitä lähtee tämä peli mahdollisimman mukavasti käyntiin. Eli ihan tämmöiset pari nopeat perusjutut tässä tehdään. Eli nyt synnyttiin. Ja mitä me halutaan tehdä, niin me halutaan tehdä itsellemme suoja yötä varten, koska silloin vihollisia rupeaa tulemaan ja menemään. Ja silloin me halutaan olla suojassa. Ja toinen asia on, että me halutaan sinne meidän suojaan tehdä sänky. Ja se sänky sen takia, että me voidaan nukkua sen yön yli ja yö menee nopeammin. Ne on kaksi sellaista ihan ekaa juttua, mitä kannattaa tehdä. Ja kun me nyt sitten ruvetaan sitä meidän suojaa rakentamaan, niin siihen me tarvitaan puuta. Ihan mikä puu käy vaan. Ja, tai siis suojanhan voi vaikka kaivaa maahan. Mehän voidaan vaikka kaivaa maahan. Kolo ja pian luola tonne ja sitten vaan blokkia eteen, niin ei sinne kukaan pääse. Se on ihan hyvä suoja sekin alkuun. Mutta tehdään nyt me puusta tässä, ihan semmonen pikku mökki. Ja tosiaan, sit kun me sitä puuta tästä etitään, puuta nyt löytyy mistä vaan, mutta että samalla etitään lampaita, koska niistä me tarvitaan villaa. Ja villasta saadaan sitten se sänky tehtyä. No, sänkyy tarvii puutakin, mutta villaa myös. Ja tää nyt voi tuntua alkuun vähän hassulta, että hetikö tässä pitää hirveellä kiireellä ruveta jotain tekemään. Ei tarvii todellakaan, mutta siellä on muuten lammas. Mutta niin nämä pari juttua, niin uskokaa pois, niin nämä kannattaa tehdä tästä. Sieltä saadaan muuten nyt se ensimmäinen lammas. Yes. Noi, ja sieltä tuli nyt sitten villa ja liha. Hyvä, mutta nyt sitten tarvitaan vielä pari lisää. Sieltä löytyi. Yes. Nythän näitä rupes löytyy. Hei, kaksi. Aivan loistavaa. Sieltä tuli toinen villa ja siellähän on vielä... Nythän näitä lampaita rupes löytymään. Ihan loistavaa. Otetaan nyt sekin vielä, vaikkei nyt tarviskaan enää. Noniin, nyt meillä on tarvittavat villat. Ja nyt sitten tarvii puuta. Eli ruvetaan kerää itse asiassa vaikka saman tien tässä nyt vaan. Ruvetaan puuta kaatamaan. Tää on alku ihan älyttömän hidasta puun hakkaaminen, kun ei ole työkaluja. Mutta tää on pakko vetää alkuun käsiin ja sillä selvä. Kyllähän nää nyt tosiaan riittäis jo nää puut nyt tähän meidän projektiin, mutta otetaan nyt 40, niin se on semmonen hyvä tasaluku. Yksi vielä. Tai itse asiassa otetaan nyt yksi runko vielä. Ja sen jälkeen oikeastaan, niin sit pitäisikin ruveta etsiä kiva paikka, mihinkä se mökin sitten pystyttäis. Mennäs vaikka tosta tonne. No nyt näitä lampaita sit ois täällä kyllä. Vaikka kuinka. Wow! Oho! Siinä meinas käydä kyllä niin, että siinä oli tippuminen aika lähellä. Tonne jos tippuu, niin se on ihan auttamatta kyllä henki pois. Ja nyt muuten niin kuin tuossa näkyy, niin tässä hyppiessä, pomppiessa ja juostessa on ruvennut toi nälkäpalkkikin kulumaan. Eli no mulla on näitä omenoita, nyt syödään tosta yksi omena pois, mutta nyt oikeastaan kyllä olisi hyvä alkaa löytää se mesta, mihin alkaa rakentaa. No joo, olisiko tässä nyt hyvä? Tää nyt on periaatteessa ihan hyvä juttu.
rakennetaan tähän, mutta tota, nyt ekana tää nyt häiritsee. Mä äkkiä napsin tän puun tästä pois. Tää menee nopee. Okei, no nyt tässä on oikeastaan ihan hyvä. Hyvä tota noin mesta. Niin hommahan lähtee sillä tavalla tota liikkeelle, että tota, nyt kun meillä on näitä pölkkyjä, niin näistähän voi ruveta tekemään ihan näinkin. Mutta kun avaa tämän tota niin, rakennusvalikon, niin täällä pystyy tekemään lautoja. Meillä on nyt tammipölkkyjä, niin niistä voi tehdä tammilautoja. Jotenka tota, homma menee tälleen, että yhdestä pölkystä saa 4 lautaa, eli 50 pölkystä. Näitä tulee nyt tulee aika mukavasti. Nää voi tota, melkein vaikka tehdä saman tien tästä kaikki, koska näitä tarvii kyllä. On tuo nyt muutama jättää tonne. Siirretään nää nyt vielä tänne. Tonne pois. Noin. Ja sitten tota, nythän tässä vaiheessahan voi tietenkin tehdä ihan minkälaisen rakennuksen haluu, mutta alkuun se voi olla ihan yksinkertainenkin. Sitä voi aina purkaa ja muokata just niin paljon kun itse sitten haluaa, mutta tota, nyt tehdään ihan tämmönen suht yksinkertainen juttu. Katsotaan nyt suurin piirtein, että tulee, jos tossa on keskellä, niin tulee, eiku, just hyvä. Noin, en mä tiedä, tästäkin saattaa tulla ehkä nyt vähän turha iso. Mutta tota, tää on ihan hyvä, ruvetaan tästä tekemään. No niin, se nyt ei mikään kaunein mahdollinen ole, mutta tota, siinä on nyt ihan hyvä. No niin, sitten tota, seuraava homma, mikä pitää tehdä, on toi työpöytä. Koska ilman työpöytää, niin nämä tota noin, niin rakennus- ja valmistusvalikoimat on aika pieniä. Mitään ihmeellistä ei voi tehdä ennen kuin on työpöytä. Ja työpöytä tehdään täältä esineet valikosta ja siitä, siihen menee pelkkää puuta. Noin. Ja tota, nyt alkaa muuten sopivasti tulee hämärä. Elikkä tota, mut ei hätää, meillä ei ole mitään hätää tässä, kun meillä on suoja jo valmiina, tehdään siihen ovi vaan kohta. Elikkä laitetaan työpöytä. No just, nyt meni kyllä väärä, ei pitänyt blokkia laittaa siihen, vaan tota työpöytä. Ja nyt työpöytään, ja sitten tota, tänne rakentaminen valikkoon ja ovi. Sitten tulee 3 kerralla, mutta ei haittaa, tehdään niitä se. Sitten lyödään ovi tuohon. Nyt tänne ei enää pääse kukaan. Mut nyt tulee jo vähän pimeä, mutta tehdään vielä toi sänky. Eli se on tota noin niin esineissä. Siitä valkoinen sänky, kun on valkoista villaa. 3 lautaa, 3 villaa. Ja siitä tulee. Ja nythän tää homma menee niin, että kun meillä on sänky, niin meidän ei tarvitse odottaa, että tää yö kuluu tästä, vaan tota, me voidaan vaan lyödä sänky tohon ja nukkua. Näin me saadaan nukuttua yön yli tosi nopeasti ja nyt on jo aamu taas. Elikkä tota noin, niin sänky on siinä mielessä hyvä, että käytännössä kun yö tulee, ilta hämärä, kun aurinko laskee, niin silloin pääsee nukkumaan ja kun sä nukut, niin tulee saman tien aamu. Eli se menee nopeasti. Eli nyt meillä on oikeastaan nämä ihan ekat ja tärkeimmät jutut, eli on suoja ja on sänky. Ja nyt on jo työpöytäkin. Ja tota, seuraavana ehkä tota noin, niin kannattaisi tehdä muutama työkalu. Ja tota, ne on ilman muuta. Tähän tarvii noita keppejä. Eli ensin tehdään keppejä, niihinkin menee tätä lautaa. Lautaa menee tosi moneen juttu. Nyt tehdään kirves. Sitten tehdään toi hakku. Nää puutyökalut, puukirves ja hakku, nää on aika huonoja, mutta me ei pystytä nyt vielä tekemään parempia. Niin tehdään ne. Ja sitten
mitä me tehdään kanssa, niin me tehdään uuni, missä me voidaan kypsentää noin meidän lihat ja valmistaa ruokaa. Sillä uuni pystyy tekemään kaikkea muutakin, mutta niin nyt alkuun me tarvitaan sen takia. Eli me tarvitaan nyt kiveä. Ja kiveähän nyt saa oikeastaan ihan mistä vaan. Helpoin on varmaan ruveta kaivaa vaan alaspäin. Ja niin enemmän tai myöhemmin siellä tulee kiveä vastaan ja siitä se louhii sitten hakulla vaan. Mutta niin ruvetaan vaikka kaivamaan tästä näin, niin enemmän tai myöhemmin niin sieltä tulee sitä kiveä. Kiveähän jos voisi vaikka toista kun lähtisi niin oho, siinä on vesitsompi, ei mennä sitä kiusaa. Niin kun lähdet kaivaa ihan mistä vaan kallion tai kukkulan reunastakin, niin sitä kiveä tulee aika äkkiä vastaan itse asiassa. Sielläkin näkyy jo tuolla kiveä. Mut otetaan tästä ihan vaan sitä no sieltä tuli jo vastaan. Sitten kiveä tulee loppujen lopuksi aika äkkiä. Mä nyt teen tästä vähän tämmösen siistimän, niin saadaan siitä sit sitä kiveä otettua. Noin. Ja nyt sit niinku näkyy, niin jos mä rupeisin hakkaa käsin, niin täs kestää tosi kauan. Mutta vaikka huono onkin tää puuhakku, niin tälläkin menee jo ihan suht mukavasti tää kivi. Otetaan, mä en muista paljon siihen uuniin tarvii, mutta sen näkee. Ja just otetaan tästä nyt muutamat. Riittäskös nää? No niin, nyt meillä on 13, riittää ihan varmasti. Elikkä niin nyt mennään tänne meidän mökkiin ja työpöydän äärelle. Ja nyt pystyy tekemään uunin. Tai se nyt on masuuni nimellä tossa, mutta sellainen. 8 menee kiveä, noin. No niin, ja nyt kun meillä sitten on tää uuni, se pistetään nyt johonkin, silleen nyt mitään väliin, mihin se laitetaan vaikka tohon. Ja sitten tässä uunissa on sellainen juttu, että ennen kuin sä voit tässä mitään tehdä, niin sä tarvit hiiltä, joko kivihiiltä tai puuhiiltä, mitä pistetään tänne alempaan laatikkoon, ja sitten ylempää laitetaan, mitä halutaan valmistaa. Ne kaikki toimii tämän samassa, mutta polttoaine kuuluu tänne, tulee tänne alas. Ja nyt kun meillä ei vielä ole puuhiiltä tai kivihiiltä, niin sitä pystyy myös tekemään tällä tavalla, että laittaa tammipölkyn alas, tai minkä vaan puupölkyn tonne alas, ja toinen tonne ylös. Ja sit tulee yksi hiili. Nyt kun laitetaan sitten tämä hiili tänne alas, ja vaikka nämä 16 pölkkyä tuohon ylös, niin nyt nämä liekit kestää tosi kauan. Nyt me saadaan monta hiiltä tehtyä. Ja tämän voi jättää ihan tähän pörisemään. Se tulee siellä itekseen. Mutta nyt sillä aikaa, kun noi hiilet tuo tulee, niin käydään sen verran läpi, että nyt meillä on melkein aika hyvin tämä alku hanskassa. Eli meillä on suoja. Eli nyt meidän ei tarvitse pelätä mitään vihollisia öisin. Sitten meillä on sänky, eli me voidaan nukkua työt nopeasti ohi. Meillä on työpöytä, meillä on uuni, missä me voidaan nyt valmistaa ruokaa. Sitten meillä on parit työkalut, ihan alkeelliset ensimmäiset, mutta näin pääsee hyvin alkuun. Hakku ja puukirves. Ja nyt kun meillä on hiiliä, me tehdään vielä yksi juttu. Elikkä soihtuja, että me saadaan valoakin tänne. Eli soihtu tarvii yhden hiilen ja yhden kepin. Ja sit tulee 4 kappaletta. Näitä saa aika nopeasti tehtyä helpolla paljon. Tehdään nyt tuossa vuonna 12. Ja nyt kun sä näet soihtui, tyrkkäät vaikka tohon noin, nyt sulla on valoa. Eli se on tosi tärkeet varsinkin siinä vaiheessa, kun sä rupeat kaivamaan maan alle, niin aina kun sä meet syvemmälle, niin valo loppuu ja sitten tarvii soihtu. Mutta että siinä on nyt aika hyvin mun mielestä alkuu. Nyt on kaikki tärkeimmät ja nyt vielä niin kuin näkyy yö, niin nautitaan taas tuosta sängyn tuomasta nopeudesta. Mennään sitten ensin aamuun. Nää nukkuu aika nopeasti tää kaveri. Noin. Sadekki loppuu ja taas päivä valkenee. Mut nyt oikeastaan, niin tässä on oikeastaan aika hyvin hommat hanskassa. Ja mun mielestä tästä on niin kun aika kiva lähteä eteenpäin, koska sulla on suojat ja kaikki niin kun ruoanvalmistus. Ai niin, se ruoanvalmistus juttu vielä. Elikkä sehän käy niin yksinkertaisesti, että tosta vaan hiili sisään ja... Nyt se meni jo. Katsotaan pari vielä. Tulee kaikki hiili sisään ja polttoaineeksi sitten
mitä lihaa se nyt onkaan, niin tuonne yläkertaan ja sieltä tulee sitten paistettua tuotetta ulos. Eli nyt sulla on ruokahomma kunnossa, minkä vaan eläimen käyttää tappamassa, niin sieltä tulee lihaa ja niitä voit valmistaa sun uunissa. Eli ruokahomma on kunnossa, sänky on kunnossa, työpöytä on pysty tekemään mitä vaan. Osaat tehdä soihtuja, nyt on suoja, vähän työkaluja. Niin tässä on mun mielestä aika hyvät lähtökohdat, niin kun lähtee pelailemaan. Eli nyt voi lähteä sitten seikkailemaan, vähän tutkimaan, voi lähteä kaivamaan, etsiä eri mineraaleja, rautaa tarvitsisi, varmaan se olisi seuraava kiva, mitä olisi kiva saada. Koska sitten voisi ruveta tekemään parempia työkaluja, aseita, panssareita ja näin poispäin. Mutta ne vois olla sellaisia asioita, että jos tulee joskus toinen video tehty, niin se voisi olla niin vaikka osa kakkonen sitten. Ja osa kakkonen voisi olla kai sitten siistitään vähän hienompi tästä talosta ja tehdään vaikka ikkunoita sun muuta, mutta ne voisi olla sitten ensi kerralla. Ja sitten muuten vielä yksi juttu, tosi tärkeä homma, mikä melkein unohtuu, eli nuo koordinaatit. Ne on tosi tärkeät nyt tässä vaiheessa, koska niin nyt kun sä oot rakentanut tämän sun hienon mökkis tänne, ja niin tänne on tehty, täällä on sängyt ja työpöydät ja kaikki, niin kun sä lähdet tutkimaan tätä maailmaa ja seikkailemaan, niin äkkiä voi käydä niin, että meetkin niin pitkälle, etkä välttämättä enää muista, missä koti oli, etkä osaa enää takaisin, niin noi koordinaatit auttaa nyt siihen. Eli nyt kun sä oot tässä sun omalla mökilläs, niin ota noi koordinaatit ylös, koska mihin vaan sä meetkään, niin sä löydät aina takaisin, kun sä seuraat noi koordinaatteja. Eli kun mä seison tässä kotiovella nyt ja mun koordinaatit näkyy tuolla ylhäällä vasemmalla, eli toi asema 386-64-563, niin ne koordinaatit on justiinsa tässä näin. Ja niin kun mä joskus eksyn ja seuraan noita koordinaatteja, niin mä pääsen takaisin justiinsa tähän ja löydän kotiin. Eli ne kannattaa pistää ihan oikeasti ylös, vaikka paperin kulmaa tai ottaa kännykällä kuva tai ihan mitä vaan, mutta ne kannattaa pistää ylös. Ja ihan sama juttu, että kun seikkailet ja jos löydät jotain kivaa, niin mihin haluat ehkä joskus palata, niin sama juttu, koordinaatit ylös, niin löytyy paikka sitten myöhemmin uudestaan. Hyvä, mutta oikeastaan tämä jakso ja tämä video oli tässä. Toivottavasti tästä oli jollekin jotain apua. Ja jos innostun, niin ehkä saattaa olla joskus osa kakkonen tulossa. Hyvä. Kiitoksia. Otetaan muuten vielä loputkin ruuat sieltä takas talteen. Hyvä. Noin, ja pistetään tosta vielä ovi kiinni ja ei mitään muuta kuin kiitoksia ja ehkäpä ensi kertaan.